vaihtoautomaa ostaa ison autosi. Vaihtoautomaa ostaa pikkuautosi. Tule käymään. Vaihtoautomaa.com. Tervetuloa mukaan seuraamaan Kaasujalka-ohjelmaa. Vierailimme kesällä Himoksella Mercedes-Benz Clubin tapahtumassa. Esillä oli upeita autovanhuksia. Suomen Mercedes-Benz Clubi on vuonna 1979 perustettu kaikille merkistä kiinnostuneille harrastajille avoin yhdistys, eli me keräämme jäsenmaksua ja viime vuoden päättyessä meillä oli 4500 jäsentä, että harrastajia löytyy. Täällä, jos katsotaan tätä valikoimaa, niin tietysti meidän hyvänä yhteistyökumppanina toimii Veho, ja se on tuonut tänne nyt Vehon ja käyttöauton toimesta uusia niin sanottuja sähköautoja ja pitää myös esityksiä niistä ja se on ehkä sellainen, mutta tietysti sitten kaikki vanhat mallit vetoaa harrastajiin, että täällä on tämmöinen 300 Adenauer tuolla perällä, mikä on kovin harvinainen Suomessa. Mutta muuten hyvä leikkaus sekä klubin että Mercedes-Benz mallien osalta on täällä. Mikä on sinun oma henkilökohtainen suhteesi vanhoihin mersuihin? Mä pidän 50-luvun autoista muutenkin, että Mercedes tietysti on tai itse omistan 50-luvun Mercedeksen ja siinä sitä suhdetta kerrakseen. Täällä on esillä toinen toistaan upeampia autoja, mutta onko jotain semmoisia erityisiä versioita, mitä voisit nostaa esille? No, muun muassa tuolla hallin perällä nyt on siellä on 600 Mersu, siellä on niin kutsuttu Adenauer Mersu sekä sitten erittäin harvinaisesti niin kutsuttu Vaxenberger Mersu kilpa-auto replika, joita ei ole maailmassa enää säilynyt. Niitä on yksi ainut säilynyt Suomessa, mutta se oli varattuna muualle nyt, mutta replikoitakin on vain muutama. 600 Mersu tunnetaan perinteisesti maailman parhaana autona. Mihin sen tämmöinen maine tai ylivoimaisuus mielestäsi perustuu? Se on tekninen taidon näyte. Se on suunniteltu toimimaan, se on suunniteltu hienoksi sun muuta, se on tehty kustannuksia säästelemättä auto. Ja se on ollut valtion päämiesten auto periaatteessa ja muidenkin julkisuuden henkilöiden autona. Tässä rinnalla on myöskin hybridiä ja täyssähköautoja. Miten nämä uudet ja vanhat autot kulkee käsi kädessä? Ne kulkee hyvin käsi kädessä. Tässä näkee niin kuin tekniikan kehityksen siitä, mitä se on ollut. Loistomersu on ollut aikoinaan. Näkee nyt ne uusimmat, hienoimmat sähkömersut. Ja siitä me ollaan erittäin iloisia, että maantua ja Veho ja käyttöauto ovat olleet mukana tässä näin. Tässä teidän takana on todella upea ja erikoinen 50-luvun tämmöinen edustusmersu. Kerro vähän, millaista laitteesta on kysymys? Eli se on tyyppi 300 ja tosiaan vuosimalli on 53, eli silloin sodan jälkeisen mersun niin kuin lippulaivaksi tehty auto, mitä on lempinimellä tunnetaan siis Adenauer, kun silloin Saksassa oli se liittokansleri, joka sillä ajeli, niin siitä se tulee se. Suomessa käytetään, moni vanhemman kansan ihminen on ukkomersusta puhunut, mikä on kuullut, mutta iso, erikoinen auto, mikä on tosiaan meidän takana tuossa. Tämä auto on uutena ostettu tai toimitettu Ruotsiin. Kuinka se on teille päätynyt? Tosiaan autosta on täys historiatieto, eli se on mennyt uutena Ruotsiin. Philipson on vastaava Vehon organisaatio ollut Ruotsissa ja se on... Tämä on mennyt semmoiseen pieneen paikkakuntaan Tukholman pohjoispuolelle kuin Ludvika. Eli tämä on ollut sellaisen puun kyllästys
tehtaan niin kuin ensimmäinen omistaja, ja ilmeisesti sitten tämä, siitä on sellainen omistuskilpikin tuolla autossa, on tämmöinen Efram Johansson, joka on ollut sitten Ludvikasta kanssa. Hän on ilmeisesti ollut sen tehtaan jonkinlainen, en tiedä onko hän toimitusjohtaja vai mikä mutta hän on sitä sitten niin kuin periaatteessa muutaman vuoden jälkeen, kun se tehtaan omistuksesta on siirtynyt hänelle, niin hän on pitänyt sitä useamman 10 vuotta siellä, ja sitten se on siirtynyt harrastajakäyttöön jo sitten jossain 70-80-luvulla, että auto ei ole koskaan niin kuin ollut missään niin sanotusti käyttämättömänä. Että sitä on käytetty Ruotsissakin, ja se on mun hyvä ystävä Tampereen seudulta on vuonna 2008 saanut ostaa sen Ruotsista tänne Suomeen, ja auto on ollut tosiaan silloin jo sen kuntoinen, että se on ihan ollut katsastettavissa, ja hän sen jälkeen ajoi sillä kesän ja aloitti siinä niin kuin täysentisöinnin siihen autoon. Kesti useamman vuoden, kun hän sitä siinä pikkuhiljaa teki, ja valitettavasti hän sairastui jonkin verran ja työ jäi vähän kesken. Ja 3 vuotta sitten hän totesi, että hän ei sitä valmiiksi koskaan saa, ja otti yhteyttä. Ja siinä vaiheessa sitten rouvan kanssa neuvottelujen jälkeen tultiin siihen tulokseen, että ostettiin se auto. Ja se oli tosiaan keskeneräinen, että yksi talvi siinä meni, kun kaikki listat ja tämmöiset sisustukset ja kaikki muut asiat. Teknisesti se oli niin kuin periaatteessa entisöity ja maalattu, mutta muuten oli jäänyt kesken. Meillähän on nyt ollut tosi hieno päivä tänään täällä, että tässä niin kuin historia kohtaa tämän päivän. Me ollaan tarinoitu tuossa EQS:n ympärillä nyt auton erikoisista ominaisuuksista. Sehän siis erottuu kilpailijoistaan muun muassa niin kuin huikean hienolla ilmavastuskertoimella, ja sitten siinä on todella pitkä toimintamatka yhdellä latauksella, mutta se mikä siinä ehkä vielä niin kuin hienomman matka-auton tuosta tekee on se, että siinä on todella pieni energiankulutus, ja se yhdistettynä niin kovaan latauskykyyn, niin se tekee siitä nopean matka-auton. Tällä hetkellä tuo bensan hinta on lähes karannut käsistä, eli millä tavalla se näkyy hybridiautojen ja täyssähköautojen kysyntänä? Täyssähköautojen kysyntähän on ollut niin kuin räjähdysmäisesti kasvanut viime vuosina jo muutenkin, mutta kyllä jos katsotaan vaikkapa meidän niin kuin nettisivukävijöitä, niin siinä kohtaa, kun alkoi tuolla Ukrainassa tapahtua ikäviä asioita ja polttoaineen hinnat alkoi nousee, niin kyllä se näkyy selkeästi siellä myöskin kävijämäärissä, että noita täyssähköautoja on käyty siellä tutustumassa huomattavasti paljon vielä enemmän kuin ennen. Ja kyllä meilläkin niin kuin myynnistä nyt valtaosa, yli 70% on jo ladattavia autoja tällä hetkellä. Se kertoo nyt siitä, että Mercedesellä on todella vahva ote tällä hetkellä tuosta sähköisestä markkinasta. Teidän tuorein uusi malli on GLC-katumaasturi. Millaista laitteesta oikein kysymys? Autohan on suora seuraaja edeltävälle sukupolvelle. Hiukan kasvoi joka suuntaan. Tavaratila kasvoi aika merkittävästikin. Ja voimalähteessä tapahtui taas luontaista kehitystä, eli kaikki polttomoottorimallit on nyt sitten kevythybridejä ja toisaalta ladattavat hybridit, niin niiden toimintamatka kasvoi, eli akkupaketin koko yli kaksinkertaistuu, joka antaa sitten tuommoisen VLTP-toimintamatkan noin 120 kilometriä. Ja tuon ladattavat hybridikäyttöä ajatellen merkittävä on se, että AC-latausteho on nyt 11 kilowattia ja DC-latauskin on saatavissa lisävarusteena, eli 60 kilowatin teholla tapahtuu sitten tuo. Et varsinkin esimerkiksi viime keväänä, kun polttoaineen hinnat kovasti nousi, niin sinänsä tämä Mercedeksen tarjonta, että ladattava hybridinkin on saatavissa pikalataus, on poikkeuksellista. Aiemmin siihen ei ehkä niin kiinnostusta ollut, mutta tosiaan noiden kohonneiden polttoainekustannusten vuoksi niin moni asiakas rupesi miettimään, että kun pitkällä matkalla on taukoa huoltoasemalla pitää, ja tuossa olisi semmoinen sopiva 50 kW DC-laturikin, että olisi voinut tässä odottaa sitä tai kahvilla käydessään ladata sitten akkua, mutta kun jos ei sitä tullut alun perin sitten ostettua, niin sitä ei voinut tehdä. Toki osa esimerkiksi
etuvetopohjaisten ladattavien hybridien taikka sitten GL-ladattavien hybridien asiakkaista ovat sitten jälkikäteenkin hankkineet tämän, kun ovat huomanneet, että kätevästi voisi käyttää. Mercedes-Benz tarjoaa ainutlaatuisella tavalla ladattavan hybridin dieselmoottoriin. Mikä tämän innovaation taustalla on? No, voi sanoa, että houkuttelevinta tämä ehkä on sellaiselle asiakkaalle, joka toisaalta ajaa suhteellisen paljon taajama-ajoa, arkisin selvitään sähköllä hyvin pitkälle, mutta toisaalta sitten se taajamen ulkopuolella tapahtuva ajo on sitten pääsääntöisesti jotain pitkää maantiematkaa, eli niitä kilometrejä kertyy sitä kautta paljon, että tässä meillä on hyvä tilanne, että pystytään tällainenkin yhdistelmä tarjoamaan, ja erityisen houkuttavalta tämä tuntuu noiden isojen maastureiden kohdalla, jolla autolla on sitten jo painoa enemmän. Toinen Mercedesen uutuus, EQE, täyssähköauto, on herättänyt valtavasti mielenkiintoa ja huomiota. Millä tavalla kaupallisesti tämä uusi EQE täyssähköauto on otettu vastaan? Kyllä se hyvin on otettu vastaan, että kysyntää on ollut mukavasti niin yksityispuolella, yrityspuolella kuin sitten taksikäytössäkin. Paljon ollaan puhuttu autojen saatavuusongelmista ja toimitusajoista. Mikä tilanne on tänä päivänä? Se vaihtelee, mutta kyllä tuossa sanotaan, että muutamasta kuukaudesta sitten menee käytännössä tuonne suurin piirtein vuoden luokkaakin. Kyllä tämä tilanne on ehkä jollain tavalla joltain osin helpottanut, mutta edelleen menneisyyteen verrattuna edetään kyllä. Eli tämä heikkoa aikaa tämän suhteen, että valitettavan pitkään asiakkaat joutuvat autoja odottamaan. Emil Lindholm on lahjakas toisen polven rallikuljettaja ja tuore maailmanmestari. Helsinkiläinen rakentaa vahvaa kilpailu-uraa Skodan rallitiimissä. WRC2:n maailmanmestaruus varmistui muutamia viikkoja sitten tuolla Japanissa. Millaista on sun elämä ollut nyt mestaruuden jälkeen? No, ei se siitä paljon miksikään muuttunut, että toki se oli suuri ilo kyllä siellä Japanissa tulla maaliin ja varmistaa se, ja tavallaan helpotus oli aika jännittävä viikko kuitenkin mulle, ei vaan mulle, vaan muullekin, mutta kyllä se oli aika suoraan koulun penkille siitä tiistaina, kun Japanista tultiin, ja sitä rataa ollaan menty toistaiseksi. Tämä sun maailmanmestaruus tuli vähän niin kuin vuosi etuajassa. Oliko se teidän tiimille jonkin sortin yllätys? No, voi sanoa, että se oli, koska semmoinen realistinen tavoite tälle vuodelle oli WRC2 junior-mestaruus. Sen tilanne näytti jo hyvältä sanotaan alkukaudesta. Ja sen me varmistettiinkin tuossa ennen toiseksi viimeistä kilpailua, mutta joo, tosiaan sitten tämän keskivaiheen kisat ja tulokset ja toki sekin, että ja harmiin niin, että Sunnisen Teemu esim. Hylättiin Jyväskylän kisasta, niin nostimme sitten tuohon kärkitaisteluun ja sitten viimeiset kaksi kisaa olikin aika jännittäviä sen suhteen. Sä oot nyt puolitoista vuotta työskennellyt Skodan tehdaskuljettajana, testikuljettajana. Millaista se työ oikein on? Se on ollut hyvin siis mielenkiintoista ja opettavaista. Ja toki se on ollut itselle samalla tosi tärkeää treeniä. Rallissa ei hirveästi
yleensä ajeta. Se on toki kustannuskysymys ja sen takia se, että olen päässyt tuonne tehdastiimiin sisään ja saa ajaa heidän kustannuksellaan, niin on ollut tosi iso juttu. Ja sitä kautta tullut tavallaan treenitunteja ihan moninkertainen määrä siihen, mitä olisi tullut muuten. Mutta toki kanssa se, että pääsee tuommoiseen ympäristöön, jossa ihmiset tekee tavallaan tätä ammatikseen ja heillä on vuosikymmenien kokemus tästä lajista, niin on kanssa kartoittanut omaa teknistä osaamista ja ymmärtämistä kyllä aika paljon tai huomattavasti aikaisempaa verrattuna. Mä oon saanut oppia aika monellakin kyllä alalla viimeisen 1,5 vuoden aikana. Skoda Fabia on yksi rallimaailman ikoneita. Sillä on voitettu yli 1700 rallia ympäri maailmaa. Mikä tekee Fabiasta niin valtavan hyvän ralliauton? No kyllä mä luulen, että se perustuu Skoda Motorsportin filosofiaan siitä, että autoa kehitetään todella hartaasti. Sitä nimenomaan testataan paljon. Laji on kuitenkin luonteeltaan vähän semmoinen, että asioita voi suunnitella vaikka kuinka paljon, mutta loppuviimein niin olosuhteet muuttuu välillä tosikin radikaalisti. Ja ihan kuljettajanakin yleensä improvisaatio on yksi keskeisimpiä juttuja tässä. Ja ne ongelmakohdat ja pulmat ja mahdolliset kilpailuedotkin löytyy kyllä vaan ajamalla ja testaamalla. Että se on selkeästi asia, mihin Skoda on panostanut ja se kyllä näkyy kanssa tuloksessa. Passadone Nordic toimii Suomessa maahantuontiyhtiönä. Edustuksessa on peräti 10 eri automerkkiä. Passadone Nordic on osa Gibraltarilta alkunsa saavaa Passadone-konsernia. Konsernia, joka keskittyy autokauppaan. Passadone on aloittanut liiketoiminnot jo vuonna 1904 siellä Gibraltarilla, joka on kaukana Suomesta. Mutta pelkkää autokauppaa ja täällä Suomessa ja Baltiassa me toimitaan sitten usean merkin maahantuojana ja jälleenmyyjänä. Ihan ensimmäinen merkki aikanaan oli Suzuki vuonna 1997, sillä me aloitettiin. Ja sitten seuraava lisäys oli korealainen Hyundai. Molemmat tietysti hyvin tunnettuja automerkkejä. Ja siitä sitten vuosien varrella meillä on tullut useampi merkki niin, että meillä on tällä hetkellä kaikkiaan 10 automerkkiä maahantuonnissa. Viimeisimmät lisäykset meillä on vuonna 2017 aloitettiin yhteistyö tämän Stellantis-yhtiöryhmän kanssa, josta meillä tuli sitten Peugeot, Citroen ja DS. Ja tosiaan usean merkin maahantuojana toimitaan ja vähittäiskauppiana myös. Jos ajatellaan näitä teidän automerkkejä, brändejä, mitkä niistä on kaupallisesti tärkeimmät? Valmistajista, jos katsotaan niin kuin valmistajista ja autotehdaskohtaisesti, niin tämä Stellantis-yhtiöryhmä, joka on yksi maailman suurimpia autovalmistajia, niin on meille myös suurin. Mutta jos katsotaan ihan yksittäisiä merkkejä, niin korealainen Hyundai on meidän ykkösmerkki, siis markkinaosuus ja myyntimielessä. Maahantuonnin lisäksi teillä on tämmöinen mielenkiintoinen tuotemerkki kuin autoverkkokauppa.fi. Avaa vähän tätä kokonaisuutta. Eli autoverkkokauppa.fi on saanut alkunsa itse asiassa ajatuksesta, joka me saatiin vuonna 2013, että miten tämä autokauppa kehittyisi jatkossa. Ja,
Ja autokauppahan on ollut, niin kuin, jos puhutaan digitalisaatiosta ja verkkokaupasta, niin syystä tai toisesta, niin autokauppahan ei ole ollut siellä niin kuin kehityksen kärjessä oikeastaan koskaan. Ja tosiaan silloin vajaa 10 vuotta sitten me saatiin ajatus, että mitä jos ruvettaisiin miettiä vähän uudesta kulmasta autokauppaa. Ja siitä se ajatus sai alkunsa. Ja me lähdettiin ihan puhtaalta pöydältä, ihan tyhjä paperi edessä, että hei, mitäs tässä nyt voisi tehdä. Ja ruvettiin kehittämään digitaalisia palveluita meidän merkeille ja siitä se on lähtenyt liikkeelle. Ajatus ei ole missään tapauksessa myydä autoja pelkästään verkossa, vaan ajatus, joka tietysti on muuttunut tässä matkan varrella monta kertaa, niin kuin yleensä käy, mutta ajatus on tarjota asiakkaille vaihtoehto. Että jos asiakas haluaa tehdä sen autokaupan, joko ostaa, liisata verkossa, niin me annetaan se mahdollisuus. Ja tänä päivänä meillä on ihan täysin toimiva auton hankintaprosessi verkossa. Me oltiin ensimmäinen ja uskallan sanoa, että edelleen myös ainoa, jolla on se koko prosessi siellä verkossa. Tänä päivänä uuden auton ostajat on perinteisesti aika iäkkäitä. Houkuttaako tämmöinen digitaalinen autokauppa myös nuorempia tai esimerkiksi naisia auto-ostoa? Kyllä olet ihan oikeassa siinä, että perinteisestihän se uuden auton ostaminen on ollut sanotaan nyt kokeneemman ikäluokan hommia, mutta tämä verkkokaupan hienous on kyllä ollut nimenomaan tämä, mitä tässä kysyt, että me on saatu selkeästi nuorempaa asiakaskuntaa. Siellä on nuoria perheitä, jotka tarvitsevat ensimmäisen auton, esimerkiksi perheen kasvamisen johdosta. Meillä on hyvin paljon naishenkilöitä asiakkaina verkkokaupan puolella. Että kyllä se niin kuin, mun mielestä se on ehkä yksi niin kuin suurimpia havaintoja ja löytöjä tässä, että me on saatu uusia asiakasryhmiä verkkokaupan asiakkaiksi. Autokaupassa digitaalisuus kasvaa kovaa vauhtia, mutta vieläkö näitä upeita kivijalkakauppoja tarvitaan? Kyllä niitä tarvitaan, että ei se pelkällä verkkokaupalla autoja ei myydä. Et itsestään selvää on jo se, että ne huoltopalvelut pitää olla jossain. Ja niitä ei pysty ainakaan vielä kokonaan digitaalisesti tekemään. Et kyllä se auto tarvii sen huollon. Sen lisäksi on paljon asiakkaita, jotka edelleen haluaa sitten sen viimeisen silauksen sillä autokaupalleen mennä tekemään sinne liikkeeseen. Ja hyvin usein se kaupanteko on aloitettu verkossa, mutta sitten jossain tapauksessa asiakas haluaa sit vielä nähdä sen hienon auton ihan livenä, sen värin tai jotain muuta, ja menee sitten sinne kauppaan tekemään sen lopullisen päätöksen. Ja tämä on kaikki ok ja erittäin hyvä asia. Mutta kyllä kivijalkoja tarvitaan ehkä vähän vähemmän kuin aikaisemmin, koska nämä digitaaliset palvelut tekee sitä asiaa siellä taustalla. Ja meidän näkemys on se autokaupasta jatkoonkin, että me puhutaan hybridimallista, jossa verkko ja kivijalka täydentää toisiaan. Ja me uskotaan, että se on se juttu, millä autokauppaa jatkossa tehdään. Taitoajokilpailussa nähdään tänään taitavaa ajoa. Vuorossa on Mikeponin Timo Valkeisenmäki. Lämpimästi tervetuloa Kaasujalan ja vaihtoautomaan taitoajokilpailuun jälleen mukaan. Tänään meillä on vieraana Timo Valkeisenmäki Mikeponista. Tervetuloa. Kiitoksia. Kiitos kutsusta. Kerro Timo, mikä ihme on Mikebon? No, Mikebon on yrityksen nimi ja yritys ei ole hirvittävän tunnettu, mutta meidän tuotteet kyllä tunnistetaan. Me on erikoistuttu lahjatavara- ja matkamuistotekstiileihin Pohjoismaissa ja Baltian maissa, mutta teemme myös paljon yritysten, joukkueiden, bändien ja tapahtumien tekstiileitä. Kerro jotain esimerkkejä näistä teidän tuotteista. No, niitähän nyt on laidasta laitaan, mutta yksi semmoinen esimerkki on, että jos ihmiset menee Lappiin ja vahingossa ostavat sieltä hupparin, pipon tai teepaidan tai vaikka Pohjois-Norjaan, niin on erittäin suuri mahdollisuus, että silloin
tekstiili on tullut täältä meidän yrityksestä. Eli varmasti aika monelle tuttuja tuotteita. Kyllä on, koska olemme kuitenkin myyneet jo yli 10 miljoonaa kappaletta näitä tuotteita. Hurja määrä. Timo, tänään sä oot tullut meille ajamaan tätä meidän taitoajokisaa. Onko sulla mitään kokemusta moisista skapoista? No, kyllä sitten kun ajokortin vuonna 1976 sain, niin liityin Tapiolan urheiluautoilijoihin ja tuolla Espoonlahden paloaseman pihassa järjestettiin silloin taitoajokilpailuita ja siellä oli monia tunnettujakin kuskeja mukana aina, että muun muassa Toivosen veljekset ja on jotain tämmöisiä pieniä kisojakin joskus ollut. Kuinka sulle siellä kävi? En varmaan pärjännyt. Katsotaan kuinka tänään sitten käy. Onko sulla joku strategia mielessä, kun lähdet ajamaan? Strategia on sama kuin liikenteessä, että ajelen aika rauhallisesti, mutta reippaasti. Noniin, se on oikein hyvä tyyli. Nyt mennään kuule katsomaan toi rata läpi, niin pääset sitten suorittamaan. Noniin, hyvä homma. No Timo, miltä se ajo tuntui? No, eipä ole pitkään aikaan tullut ajettua niin, että kello laitettaisiin käyntiin. Että ehkä tässä, kun ikä tullut, niin toi kilpailuhenkisyys hieman on laantunut. Auttoiko se meidän pinkki apukuski yhtään? No, kartturi ei kyllä sanonut yhtään mitään, että olisi ollut apua, jos olisi neuvonut. Sun aikas oli 35-35, eli aika kärkeen menit. Mitäs tuumit siitä? No, tämä ei varmaan johdu mun hyvyydestä, vaan ilmeisesti taso on ollut sitten aika matala tähän. Hei Timo, milläs miettein nyt jatkat syksyä tästä eteenpäin? No, ihan näyttää hyvältä niin kuin sekä tuolla yrityksen puolella että muutenkin, että aurinko paistaa. Se on mahtava kuulla ja oikein hyvää syksyn jatkoa sinulle ja kiva, kun tulit tänne mukaan. Joo, kiitos paljon. Me jatketaan ensi viikolla sitten kauden päätösjaksossa taitoajokisan parissa ja silloin selviää meidän voittaja, eli pysy kanavalla. Nähdään silloin. Moikka! Tässä oli tämänkertainen Kaasujalka-jakso. Muista hakea oma ilmainen lehtesi telineistä ympäri Suomen. Moi moi! Vaihtoautomaa ostaa ison autosi. Vaihtoautomaa ostaa pikkuautosi. Tule käymään vaihtoautomaa.com.